Onpa aikamoinen hurrikaani koko muori. Aivanko joku kopistas? Kukas tänne on eksynyt? Tukka meillä päin ruuvata. Sisälle. Sisään. Sitä tulee. Eetu! Nyt minä olen täällä! Mervi, tule sieltä sisälle. Tuolta. Joo, te sieltä tehdä toi kierrosta, kun sit teet sen kierroksen, niin sulle jää selkä ylös. Aletaan palusta. Aloita puhua.